Moro! Onks tukka hyvin? Mä itse tässä kokkailemassa ja ajattelin kuvata videoa. Se olisi tuota keskiviikkopäivää, lepopäivä, 2 hierontaa tänään ja eilen tuplahiilaripäivä oli ja vähän söi enemmän ja silti paino vaan tippui, että aika hyvin mylly toimii. Kunto on mennyt eteenpäin SM-kisoista, kirjempi on nytten Jaa. Täällä porise pastaa porisee ja kanat on tällä kanne alla tuo. Tässä on 3 ateriaa. Jaan nämä kaikki 3:lle tuota. Siinä tulee 50 grammaa pastaa. Sitten on 150 grammaa kannaa per ateriaa. Ja täältä 1 kananmunan valakuainen tulee siitä joka ateria. Hyvä rasi. Dietillä ei yhtään haluta noita. Sitten tänään on mennyt sillä lailla, että heräsin. Normaalisti mä tekisin aerobisen, mutta kun se paino tippui sitä eilisestä, niin ei sitten tänään ollut sitä. Niin normaalisti menisi sillä, että mä heräisin 7:50, tekisin aerobisen, sitten siinä 8:15 tulisi aamupala. Siinä on kaurahiutaleita, sama 50 grammaa, mikä on osa muissakin. Sitten siihen tulee selfie premiumia. Hyvä makuune, vanilja. Niitä pitää olla useampi varastossa, siellä on premiumi. Sitten normikauella nyt mulla on maijo pois, niin minä otan ihan tätä selfie aamupalalla. Treenin jälkeen tulee sitten hydrosuloitua. Sitten kun minä olen tuo aamupalaa syönyt, puurot ja proteiinirinkki, siihenkin tulee se kananmunan valakuaine. Ja niin se tulisi siinä 8:45. 12:15 nyt kun on lepopäivä, niin tulee eka tuommoinen kanahässäkkä. Ja sitten 3:15 tulee toinen kanahässäkkä. 6:15 kolmas kanahässäkkä. Ja 8:15 minä ruukaa syödä aina tuon puuron ja taas premiumia sitten. Ja kananmunan valakuaine, samanlainen kuin aamulla. Ja iltapala on tällä hetkellä 6 valakuaista. Ja minä laitan siihen 50 grammaa kalakkunafileileikettä tai kannaa, tonnikalaa, 50 grammaa ihan eilen mukaan. Että mulla menee silleen, että joka aterialla on aamupalasta iltapalaa se 50 grammaa hiilaria tai kuivapainona pastaa tai kaurahiutaletta, riisiä, mitä sinä nyt ottaakaan. Ja sitten on 150 grammaa kanaa tai katkarapuja, tonnikalaa, mitä siihen haluaa ottaa, ja 1 valakuaine. Ja proteiinijauhoa minä otan sillä lailla, että sitä tulee, siitä tulee 30 grammaa itse rotskua.
ja siihen se valakuainen päälle, niin se on 34 grammaa yhteensä proteiinia, niin saman verran kuin kanasta ja valakuaisesta tulee myös 34 vapahtuu. Ei tämä aivan ramman tarkkuudella ole kuitenkin tämä homma, mutta tarkkaa kuitenkin. Tää B. Ei kai siinä tuota. Pitää panna ruua purkkiin ja... tai tuppervaareihin. Vähän meinaa olla pää tyhjä tässä vaiheessa. Se kuuluu asiin. Ei tässä ole enää kauaa. Huomenna lepopäivä ja pikkusen tuota. Perjantaina alkaa sitten tyhjentely. Perjantai, lauantai, sunnuntai. Sitten maanantaina pikkuhiljaa aletaan tankkaamaan. Tiistaina tankataan. Keskiviikkona tankataan. Torstaina 11:30 skaba. Espanja EM-lavalla. Joo. Tuossa tuota... mikä mulla vielä oli mielessä tuosta. Niistä ruokahommasta, niin aamu- ja iltapalalla mulla on tuota marjoja. Ja kaikki muut ateriat, noissa neljä siinä aamu- ja iltapalan välissä, niin siinä on hedelmä. Ja se 50 grammaa ja kuivapainohiilari. Sitten on se 34 grammaa proteiini. Näillä mennään. Iltapalalta on tällä hetkellä nyt pois hiilari. On ollut vähän aikaa. Sitä se teettää, kun lihaa. Joo, mikähän olis. Mulla on ruuat palaa. Täällä alkaa laittaa purkkeihin. Garps. Näin jees. Tuo minä tuota... tempasee huivi ennen kuin lähden liikenteeseen tuossa. Kello on nyt viittavalle 11, niin 11:50 tulee tämä hedelmä ja salaatti. Ja... sitten on pari hierontaa. Sen jälkeen tulee 11:50 tämä omena ja vähän salaattia. 11:50 omena vähän salaattia. Sitten minä tuun kotiin ja tuossa 7 aikaan töistä. Ja 10:50 tulee sitten se puuro ja rotskurinkki ja hedelmä ja salaattia siinäkin. 10:50 sitten iltapa. Minä olen tuota... vähän aloittanut jo pakkaamaan tuonne Espanjaan. Tai Ailane laittoi mulle tuonne. Valehteli, että muka itse. Lakanat ja pyyhkeet. Ja... pitää ottaa omat lakanat, ettei siellä sotke tuota niitä. Hotelli omia, ne on aika kalliita, jos tuota. Tuota. Siinä on. Voitto pyddy. Viime vuoden nelone. Kylläpä kyllä, ei siinä. Minä alan syömään ja lähden liikenteeseen. Palaat.